Kas perkele. Saatanan perkele helvetti. Konekivääri, komppania! Tuossa noin. Sus. Siinä kastetaan Koskelan joukkue. Koskela tulee siltä suunnalta. Saattaa jalat kastua. Kast. Jaha. Ei siinä oikeastaan muuta ole, mutta rauhallisesti se on otettava. Muistettava, ettei ne ihmisiä ole nekään. Noniin, ei kun liikkeelle. Älä anna pysähtyä, koita yhteen menoa. Missään tapauksessa ei saa jäädä tuleen makaamaan. Onnea matkaa. Saatanan tottuminen sutkessut suohon! Pojat, kyllä te nyt olette erehtyneet. Ei sotaa näin käydä. Koitetaan uudelleen vännekin. Kyllä se lähtee. No niin, liikkeelle sieltä! Hakkaa päälle! Pojat, Lehto. Eikö sä tiedä, että se on kielletty? Hän on tappaminenkin. Mitä se teki? Kuoli. Kari Luoto. Se oli reipas alku. No, miltä se tuntuu? No menihän se kuin alkuun pääsen. Mutta suurkiitos. Sinä selvisit hyvin. Venäjällä ollahan. Nyt juu, tällä hetkellä. Hietasen poika astuisi ulkomaille.